Jos etsit heti käyttövalmista tukikohtaa ja strategista etumatkaa Nebiuksen naapurissa, niin tässä se on. Sijainti on kilpailuetu. Tämä kohde sijaitsee Pajarilassa, vain noin 500 metrin päässä Nebiuksen datakeskushankkeen alueesta. Hyvä sijainti tarkoittaa käytännössä tehokkaampaa logistiikkaa, sujuvampaa työtä ja välitöntä läsnäoloa siellä, missä tapahtuu. Sijainti ei ole tämän kohteen ainut vahvuus. Täällä on yli 6000 neliön oma tontti, joka on vahvistettu raskaalle liikenteelle. Yli 90 tonnia kantavalla pihalla pyörität mitä vaan ja 250 ampeerin sähköteho takaa, että virtaa riittää vaativampaankin testaukseen. Piha soveltuu hyvin erikoiskuljetuksille, raskaille ajoneuvoille ja kalustolle. Rakennuksessa on yhteensä 305 neliötä valmista tilaa. Käytössä on modernit toimisto- ja sosiaalitilat, keittiö sekä useita WC-tiloja. Valmis päivittäiseen työskentelyyn heti. Kohteessa on vahva sähköinfra, maalämpö, viilennys sekä valmius tekniseen käyttöön, varastointiin ja huoltoon. Lisäksi tontti mahdollistaa toiminnan kasvattamisen myös projektin aikana. Ota yhteyttä ja laitetaan nimet paperiin.